Moikka moi! Tänään selvitellään punaisen kaurapuuron salaisuutta. Äiti sanoi, että pitää laittaa pikkasen väriä, joten katsotaan mitä siitä tulee. Elikkä ensin 3/4 tätä. No joo, siitä tuli ainakin tarpeeksi. Lätkästään sinne ja sitten vettä 2 desiä. Kyllä mä tiedän, mä muistan. Sitten viime kerrasta. Heitetään 1. Sitten vielä toinen. Näin ikään. Sitten muistetaan tasotella mukavasti tästä näin tälleen. Tosin ei ehkä käsin. Äiti ei ehkä tykkää jos käsin laittaa, joka ottaa täältä tämmönen näin ja tasotellaan puuro sopivasti tähän. Näin. Se on se emännän kikka, että tasotellaan. Sitten otetaan hyvää ja ravitsevaa ketsuppia tänne puuron joukko. Oho, kun lensi oikein kunnolla. Eihän täältä mitään edes tule. No nyt meillä on mukavasti täällä ketsuppia messissä. Sitten vähän tasotellaan tätä tälleen, että saadaan mukavaa väriä. Ketsuppi sopii siis joka ikiseen ruokaan. Täytyy sanoa, että se on vaan semmonen. Sinappi on semmonen toinen juttu, että sekin sopii melkein kaikki. Laitetaan vähän lisää vielä. Pikkasen jos pöräytellään lisää vielä. No ei sieltä paljon tullut, mutta tulipa ainakin jotain. Semmosta herkkua tällä hetkellä. Heitetään se tonne noin mikroon ja katsellaan, että mitä siitä tulee. Ensin 1 minuutti mikrossa, sit vähän sekoitellaan ja sitten vielä 1,5 minuuttia mikrossa. Aivan mahtava tulos. Kyllä tuli hyvän näköistä puuroa by the way. Sitten vielä viimeiset silaukset, eli voisilmä. Voisilmä pitää olla joka puurossa, jota ei ole hyve. En tiedä miksi, mutta äiti on opettanut, että voisilmä pitää olla näin. Tai oliko se emäntä? No joku kuitenkin ometti, kun opetti. Näin. Sitten pitää olla tietenkin sokeria pikkasen mukana. Heitetään vähän sokeruun. Näin, nyt on hyvää herkkua. Sitten katsotaan, että mikä on timpan ilme. Vähän sekoitellaan ja otetaan ensimmäinen suupalanen. Makuelämys täytyy sanoa, se on oikeastaan ainut oikea sana tälle, että on hyvää. Kerrankin voi sanoa näin. On just sopiva koostumus, tässä ei ollut yhtään liian kauan. Ja sitten nämä uudet herkut, niin ai. Kokeilkaa teki himassa erilaisia variaatioita näistä puuroista. Että mitä vaan keksitte laittaa, niin heittäkää sinne vaan. Hyvä tulee. Näihin kuvia tunnelmiin. Moro vaan kaikille.